theme song to the Max of the Nations. Pitäisikö sun mennä laulaa? Laulaa mitä? En mä tiedä. Pitäisikö mennä pitää yhtä hyvät laulut kuin sä? Mä saan vetää stigmaa tähän. Se on vähän hankalaa vetää sun jälkeen. Yhtä. Niin, mut sä voit huutaa kans. Ei vittu, nyt ei enää. Niin, ootko sä Lörtsy valmis? Joo. Ääntään tähän laulut tähän stigmaa tähän. Ykkönen. Kei on niin kyrpä otsassa, kun sä kuulee tämän, mitä me ollaan tehty täällä. Soita mulle. Tiedätkö, kenenkä versio tää on? Itse asiassa sen takia mä ajattelin, että se voisi olla se biisi, mutta kun siinä on se dun-dun. What does it feel like, Janne? Hells, porta! Yeah. Mutta ette ole mitään synasiaa nyt tai vaan teille. Ei, me ollaan. Mä nakutan helvetin porttia. Minä nakutan pelkene. Sitä tulisi taas loppua kohan kaiesti. Tai olisiko se viimeiset neljä? Laura, näytän Klikkiin me. Soitatko sä koko paskan uudestaan vai? Holy shit. Awesome. Oh,
Sviippiä, sviippiä. Toi alin sviippi, mikä pääsi. Mä en tiedä, mihin me sampeja tarvitaan. Fucking bust me some of that ghetto tech shit. Ghetto tech, ghetto tech. Fucking bust me some of that ghetto tech shit. Feast on my cock, feast on my cock. Feast on my cock, feast on my cock. Feast on my cunt, feast on my cunt. Feast on my cunt, feast on my cunt. Feast on my cunt. Yeah. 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 1, 2, 3, 4. Feast on my cock, figgity figgity fee. And that's a wrap. That's a motherfucking rap. Mitä sä teet siinä? Mä otan kaikkea ylös, että mihin kaikkea mä tarvin näitä. Mitä sä tarvit? Sano mitä sä tarvit, Lörtsö. Mä tarvin. Sä oot sinne raksittanut jo jotain. Poikii kaikki. Ja mä oon raksittanut tähän, että kuinka... Mitä muu? Sä oot sinne kirjoittanut jotain. Eikö mä sen oon kirjoittanut. Kello 12 lauantaina tulee kuoro. Nyt sä heität sen vituiksi. Mitä kuorsaa possu? Sen kuorsa on, johon possu.